Hei, mä oon tullut kertoa teille peliriippuvuudesta. Jatkuva kännykällä olo vain tyhmentää sua. Sun aivos pehmenee, kun olet jatkuvasti nenä kiinni tietokoneessa. Älä aina pelaa, juttele sukulaistesi kanssa, kun he on nyt tulleet kylään. Tuo on pelkkää hukkaa heitettyä aikaa, lähtisit joskus edes ulos. Pelaatko sillä kännykällä vai teetkö jotain järkevää? Ei minunkaan nuoruudessa. Ja taasko sillä puhelimella, laita se jo heti pois. Kuulostaako tutulta? Mitä tekemistä rahapeliriippuvuudella on kännykän tai digipelaamisen kanssa? Siitä mä ajattelin teille nyt vähän puhua. Peliriippuvuus. Se ei ole mikään tämän päivän asia, vaan ihmiset on pelanneet niin kauan kuin heitä on ollut olemassa. Ja suurin osa ihmisistä pelailee tänä päivänäkin aina silloin tällöin, eikö vain? Sä tiedät varmasti jo isovanhempiesi pelanneen vaikkapa lottoa, ostaneen raha-arpoja tai pelanneen pajatsoa. Korttipeleihinkin voi jäädä koukkuun, etenkin jos niihin liittyy raha. Tekniikan kehittyessä pelaamisesta on tullut kuitenkin helpompaa ja samoin riippuvuuden lisääntymisestä. No onko pelaaminen sitten väärin? No ei pelaamisessa ole mitään väärää, kun muistaa, ettei se hallitse koko elämää. Ja muistaa tehdä myös muita asioita. Sitä paitsi pelaaminen on joskus hyvin viihdyttävää. Riippuvuudesta sen sijaan puhutaan silloin, kun pelaaminen alkaa hallita elämää eikä löydy enää muuta sisältöä arkeen. Jos aikoo lopettaa ja se ei kuitenkaan onnistu, vaan siitä seuraa jonkinlaisia vierotusoireita, esimerkiksi hermostuneisuutta, kaikki ärsyttää, keskittymiskyvyn ongelmia, mihinkään ei pysty keskittyyn ja unettomuutta, niin silloin puhutaan jo riippuvuudesta. Eli pelaaminen hallitsee enemmän sun elämää. Ja vaikka sä kuinka oisit päättänyt, että sä et halua enää pelata, niin sä kuitenkin aina hakeudut sitten sen pelin äärelle. Riippuvuustasoinen pelaaminen aiheuttaa mielen kuormittumista, eli silloin korvien välissä alkaa ole jo aika kuormittunutta. Ja riippuvuustyyppinen pelaaminen, se vaikeuttaa sosiaalisia suhteita, koska kaveripiiri muuttuu tai katoaa lähes kokonaan. Ja koulussa menee huonommin, koska ei jaksa enää keskittyä ja univaikeudet vaivaa. No sekin on jo oire riippuvuudesta, kun pelaamista yrittää salata. Eli jos kotona joutuu keksiä kaikenlaisia tekosyitä, ettei kukaan huomaisi, että taas sä pelaat. No, sit sä voisit miettiä, että oliko sun pappa sitten peliriippuvainen? No ei välttämättä, jos pelaaminen oli kohtuullista eikä aiheuttanut taloudellisia vaikeuksia ja pappa pystyi kuitenkin tekemään omat työnsä. Jos pajatson pelaaminen oli pakonomasta, kaikki liikenevä raha ja ehkä enemmänkin syötettiin koneeseen isompia voittojen toivossa, niin sitten se alkoi jo muistuttaa riippuvuutta. Ja jos pappa olisi osannut käyttää internetin pelipalveluita, rahameno olisi voinut olla paljon nopeatempoisempaa ja suurempaa, silloin oli kyllä kyse peliriippuvaisuudesta. Tällöin papallekin olisi koitunut niitä taloudellisia, sosiaalisia kuin tunne-elämänkin ongelmia. Ja jos me mietitään tätä peliriippuvaisuutta, niin se ei ole kuitenkaan mikään semmoinen pieni asia. Sillä rahapeliriippuvaisuuteen taipuvaisia ihmisiä on melkein 800 000, eli aika lähelle 1 miljoonaa. No sit sä saatat miettiä, että miksi mä puhun sulle tästä. Digipelaaminen, sehän on hyvin yleistä ja oikeastaan se on monta kertaa ihan hauskaa. Ja erityiset nuoret on siinä todella hyviä, koska he kykenevät nopeatempoiseen pelaamiseen. Sen lisäksi miehet pelaa rahapelejä enemmän kuin naiset.
että naiset ehkä pelaa semmoista Candy Crush-saakaa, mutta sitten miehet haluaa ottaa enemmän riskejä. Ja näin ollen miehillä myös ongelmat on yleisempiä. Ja tämä on aika hämmästyttävää, että vaikka näissä rahapeleissä on useimmiten ikärajoituksia, niin siitä huolimatta 41% 15-17-vuotiaita on pelannut rahapelejä. Digipeliriippuvuudessa oireet on vähän samankaltaisia kuin rahapeliriippuvuudessa. Eli voisi ajatella silloinkin, että jos on pelaamisesta riippuvainen, niin askel rahapeliriippuvuuteen on aika lyhyt. Ja peleissä on niin kuin se vetovoima siinä, että kun yritetään saada pisteitä, yritetään edetä tasolta toiselle, ja jos se on rakennettu tosi mielenkiintoiseen tarinaan, niin mikä ettei. Mutta jos peli, tarinat ja saavutettavat pisteet ja tasot vievät suurimman osan sun päivittäisestä ajattelusta, niin silloin on kyse jo haitoista. Pakopelaamisella tarkoitetaan pakenemista arjesta johonkin toiseen maailmaan, jossa ei tarvitse ajatella esimerkiksi elämää tai koulunkäyntiä. Ja siinähän se kierre on sitten valmis. Että jos koulussa mättää, niin sit mä pelaan. Ja se kierre vaan jatkuu ja lisääntyy. Digipelaaminen saattaa altistaa myöhemmin rahapelaamiselle. No onko mä sitten sairas, jos pelaan liikaa, sä saatat miettiä. No toisaalta joo, kyse on aivojen sairaudesta, jossa dopamiini näyttelee pääroolia. Kun rahapeliriippuvuus kuuluu samaan luokkaan kuin päihde- ja muut aineriippuvuudet, niin silloin aivojen toiminnalla on aika iso merkitys. Ja sitten on myös löydetty tämmöinenkin syy, että ADHDn ominaisuudet on myös hyvä alusta peliriippuvuuden syntymiselle, koska onhan ADHD-henkilö impulsiivinen ja nopea toimimaan, ja just näitä kykyjä tarvitaan myös pelaamisessa. Ja sitten taas ympäristötekijät vaikuttaa siihen, että jos on hyvät välineet ja semmoisia löytyy, ja myöskin ympäristö osittain sen hyväksyy, niin mikä ettei. No mitä peliriippuvuudesta voi seurata? No totta kai kotona ongelmia, siellä kuuluu riitoja, huutoa, ehkä arestia tai jotain muita rangaistuksia, joilla vanhemmat yrittää hallita pelaamista. Ja sitten jos joutuu ostamaan jotain lisäjuttuja sinne peleihin, niin pikkuhiljaa alkaa muodostua sitten taloudellisia vaikeuksia. Ja jos sitä rahaa ei saa vanhemmilta, viikkorahat ei siihen riitä, töitä ei viitsi tehdä tai pysty tekemään, koska se vie peliaikaa, niin silloin saatetaan turvautua vähän tämmöisiin niin kuin huonoihin keinoihin, eli pikkurikoksilla sitten saada sitä rahaa, jolla rahoittaa pelaamista. No, ei kaikki tietenkään ole peliriippuvaisia, että kaikilla on oma yksilöllinen tapa, miten he pelaa, mutta Päihdelinkin sivulla siellä on erilaisia testejä, niin sä voit käydä kurkkaamassa ja tehdä näitä testejä ja kokeilla, minkälaisia tuloksia sieltä tulee. Samaten Peluurin sivuilla, sielläkin on erilaisia testejä pelaamisen arviointiin, niin käypä kokeilemassa niitä. Ja sitten jos haluat enemmän perehtyä tähän asiaan, niin Peluurin sivustolla on aika kivoja podcasteja. Eli tässä tämmöinen kokemusasiantuntija Mikko kertoo, että miten 1 tunnin aikana nettipelaamisella voi menettää jo aika paljon rahaa huomaamatta. No mitä peliriippuvuudesta voi seurata? No hyvin usein peliriippuvuus ennustaa alttiutta myös toisenlaiseen riippuvuuteen, esimerkiksi alkoholihuumeriippuvuuteen tai aineiden käyttöön. Sitten valitettavasti nämä unettomuus, ihmissuhden vaikeudet ja pakonomainen pelaaminen liitetään jonkinasteisiin persoonallisuushäiriöihin ja myös masennukseen. Ja sitten jos kaverit kaikkoo ympäriltä, voi yksinäisyys viedä vielä syvemmälle peliriippuvuuteen. No voiko siitä sitten parantua? Totta kai siitä voi parantua. Ja siihen on apua saatavilla, mutta se tarkoittaa muutoksen tekemistä omaan pelikäyttäytymiseen. Ja yleensä sitten pitäisi löytää jotain muutakin merkityksellisyyttä siihen elämään kuin se pelaaminen. Ja jos kaverit on käyneet vähiin pelaamisen takia, niin sitten on niiden uusien ystävyyssuhteiden rakentamisen aika.
Omasta terveydestä kannattaa pitää huolta, koska jos on tullut univaikeuksia, niin niitä on nyt sitten hyvä lähteä miettimään, että millä keinoin saisi unet takaisin ja myöskin muun terveytensä. Mä uskon, että sä onnistut kyllä. Ei muuta kuin tsemppiä.